tervetuloa takaisin Kaupunkiradion pariin. Kello on kolme yli viisi ja Kaupunkiradion iltapäiväohjelman levottomat on siis käynnissä tällä hetkellä. Studiossa minä, Tiina ja meidän vieras Teemu Ramstedt on saapunut paikalle. Tervetuloa Teemu. Kiitoksia. Monet tunteekin sut varmaan hifkin lätkäpelaa aina kaikkein parhaiten, mutta sä oot myös antanut kasvot tämmöiselle taudille kuin haavainen paksusuolen tulehdus, eikö totta? Kyllä. Ja koliittis ulseroosa on tämä latinankielinen nimi, mutta kerro tälle ihan omin sanoin, että, eli mitä tämä tarkoittaa, tämä tauti? No se on tota, ensinnäkin krooninen sairaus, että se on koko loppuelämän elämän ihmiselle, ja tosiaan sen haavainen paksusuolen tulehdus kertoo siitä aika paljon, eli se sijaitsee nimenomaan siellä paksusuolessa. Että, että sitten on näistä IPD-sairauksista, kun puhutaan yleisesti, niin on kaksi, kaksi olemassa, että toinen on tämä, mun sairaus, ja sitten on kroonin tauti. Ja kroonin tauti voi sitten taas ää, voi olla missä vaan sitten niinku oikeastaan niinku suun ja, ja tota, niinku peräaukon välissä että mihin vaan sinne, sinne tota, niin, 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 siihen alueelle, niin sit sitä on vähän hankalampi väliä paikantaakin, mutta nimenomaan tämä tulee jos mikä on mulla, niin se on vaan siellä paksusolossa. No, sä oot sitten sairastanut tätä itse? No mulla diagnosoitiin tuossa kaksi vuotta sitten, aika lailla, vähän yli kaksi vuotta sitten, ja tota, Tietysti oireita mulla nyt oli aikaisemmin ennen sitäkin jo ehkä puoli vuotta, vuoden jotain sitä luokkaa, että tavallaan se sairaus on vähän pidempään ollut, mutta se diagnoosihetki oli suunnilleen vähän yli kaksi vuotta sitten. Mitä nämä oireet oli? No se on, siinä, siinä, oli aika paljon siis sitä, että ei pystynyt, no silloin ihan ennen diagnoosi oli se, että ei pystynyt nukkua, ei siinä oikeastaan yhtään yötä niin kuin kolmeen viikkoon suunnilleen, että joudun käymään koko ajan vessassa ja, ja tota sitten, että, semmoista niin kuin jatkuvaa vessassa ravaamista. Ja tietysti pahimpana oli sit se, että, että, tuli verta sitten ulosteen mm. mukana, niin se oli se, oli niin kuin se pahin keissi. Mutta tietysti semmoista pientä vatsakipuilua ja, ja tosiaan just se, että on, on niin kuin pakko mennä vessaan, ettei tule niin housu. Menikö siinä sitten pitkään, että hakeudut lääkäri? Vai että muista ne suomalaiset, siis en... olet, että kyllä tämä tästä menee? No kyllä sillä kun jälkikäteen miettii, niin siellä oli kuitenkin ollut niitä jotain lievempiä juttuja jo niin aiemmin, niin, tota, niin, mistä ei osannut vetää yksi yhteen niin ollenkaan, mutta sitten tietysti se kolmisen viikkoa, mikä minulla meni siinä, niin onhan sekin aika pitkä aika, että miettii, että kolme viikkoa kuitenkin silleen, silleen koittaa väkisin, väkisin painaa, että ei pysty yhtään yötä nukkua niin kunnolla, niin, niin tota, on sekin jo omalla tavallaan liian pitkä aika, että olisi ehkä jo viikon jälkeen pitänyt mennä sitten niin vaatia tutkimuksia. Tuliko tämä sitten kuitenkin niinku ihan puskista tänne tätä kolme viikkoa, että et ei ollut ollut mitään niinku pidempiä oireita, että sitten kun ne alkoi, niin sit se oli se kolme viikkoa, että se tuli mm. oikein rytinällä päälle. Ja... Joo, ja siis siinä kävi vielä silleen, että silloin kun mä pelasin sillä kaudella Tukholmassa koko sen alkukauden ja tulin just, olin tullut Suomeen niin just ennen sitä, sitä sitten ja tavallaan se, se niinku vielä sit sille kohtaa, että kun tuli tämmöinen muutos elämässä, että muutti Tukholma, takaisin ikään kuin kotiin tuonne Vantaalle, niin sitten sitten ehkä siinä kohtaa, niin se sitten, en tiedä vaikuttiko millään tavalla mm. siihen, että se ikään kuin puhkes sitten pahem, pahemmaksi siinä, siinä kohtaa. Mutta tota, niin, että tavallaan jotenkin sitä ajattelin, siinä, siinä kohtaa sitä ajattelin, että okei, että tässä voi olla joku, että nyt on vaan tämmöistä elämänmuutosta mm -hmm. tässä kohtaa, että tulee muutto. Joo, että stressiä Toisi, niin ja, muuta, niin muuta. ja näin, niin sitä vähän mietti, Mutta sitten tavallaan ehkä hyväkin, että löytyi sitten lopulta se fy, fyysinen ongelma sieltä ihan. Totta kai. sekin, oot kuitenkin siis niin ammattiurheilija ja terveelliset elämäntavat kuuluu sun joka päivä arkeen. Niin on, onko tässä niin mitään, että miten tätä voi välttää sit ollenkaan, vai että sit jos se tulee, niin sit se vaan tulee? Niin, no se ongelmahan on se, että ei oikein tutkimuksia ole luotettavia, että, että niin kuin mistä nämä sairaudet ylipäänsä syntyy. On niin kuin tiettyä tiettyjä arvailuja. Itse tietysti uskon vahvasti siihen, että antibiootit on yksi, yksi syy, mikä mulla saattoi tällä laukasta, että jouduin noin vuosi ennen sitä Diagnoosi syömään 5 kahden viikon antibioottikuuri puolen vuoden jaksolle, niin tota, se saattoi olla semmoinen, mikä tappoi sitten. Tappo tuolla suolistossa niin sanottuja niitä hyviäkin bakteereita. siitä on paljon tutkimuksia, mutta ei siitäkään mitään aukotonta tietenkään ole. Tota, mutta koko ajan tutkitaan lisää ja kehitetään ehkä kymmenen vuoden päästä. Toivottavasti tiedetään paljon enemmän, että ollaan mm. silloin. Mutta nythän ei oikeasti oikeasti kukaan ihan, ihan tarkkaan tiedä, mistä nämä tulee. Eli käytännössä ei ole mitään varmaa keinoa ennaltaehkäistä tai mitään muuta? Että. No ei oikeastaan. Ja se, se mikä olen itsekin huomannut, kun on paljon ihmisten kanssa jutellut, on tätä kyseistä, niin ihan laidasta laitaa. Meitä on paljon urheilijoita, paljon semmoisia, ketkä ei urheiluja ollenkaan. On niinku ihan, ihan, laidasta laitaa ihmisiä. Niinku on, on, sekä nuoria että vanhoja, että ei, ei ole niinku, voi olla viisivuotiailla, voi olla 50 vuotiailla ei no. siinä on niinku mitään tavallaan semmoista yhteistä, selittävää tekijää sillekään. On ihan samalla lailla miehiä ja naisia, että ei, niin kuin, ei löy, löydy tavallaan semmoista ihan selkeää, selkeää linjaa sieltä. Niin sehän tästä tekeekin aika mielenkiintoista tavalla. No mennään siihen hetkeen, kun diagnoosi lätkästi eteen, niin miltä se tuntui? No se oli aika, aika kova, kova pala tietysti itselle, varsinkin kun ammattiurheilija on, että jos niin kuin, tekisi jotain normitoimistohommia, niin se ei olisi ehkä tuntunut niin pahalta, mutta siinä kohtaa sitä alkoi heti miettiä, että pystyykö oikeasti enää lätkää pelaamaan että, että niin, niin kuin noin kovalla tasolla, että, että väkisinkin se tulisi jotainkin vaikuttaa siihen. Että se ensimmäinen niin kuin ajatus oli, että ei vitsi, että mitenköhän tässä nyt sitten käy. Että, että tota. Mutta kyllä se siitä sitten tosiaan ajan myötä vähän helpotti ja nyt näin kahden vuoden jälkeen voi sanoa, että ei siinä nyt ehkä ollut sitten niin, niin iso pelkoa kuin silloin silloin alkuun niin ihan ajattelin. Onko kuitenkin vaikuttanut sit siihen uraan tai oletko joutunut tekemään jotain tiettyjä muutoksia treeneissä tai ylipäätään urheilessa tämän myötä? Mm, no kyllä se vähän on totta kai vaikuttanut ja kyllä mä treenejä joutunut jättää joskus väliin akuuttien vaiheiden takia. Yhtään peliä en joutunut onneksi jättää väliin. Koputetaan puuta tässä kohtaa. <coughs> ja tuota, että, että, siinä mielessä on onne, onnekkaassa asemassa kyllä, mutta tota, niin, totta kai pieniä muutoksia näin, mutta ei mä ole silleen tehnyt mitään että niin kuin johonkin ruokavalioon tai johonkin olisi tehnyt mitään isoja muutoksia, että ei, ei mitään semmoista, että tota, ei ole joutunut niin kuin oikeastaan elämäntyyliä muuttaa ihan niin mitenkään radikaalisti. Et enemmän näkyy niin kuin arjen pienissä muutoksissa kuin missään suurissa elämäntapavalinnoissa. Joo, joo, no ju just, just oikeastaan noin kuin sanoit. Miten sä sitten sait silloin alkuun? Kun mä nyt ymmärsin että tästä sairaudesta aika paljon sairavata vessassa, niin miten sä sait sitten sen homman pelittää, että sä pystyit olemaan jäällä, eikä sun tarvinnut käydä vessassa ja välillä. Joo, no siis se, se, olikin, se oli aika, aika muosta taiteellun, mutta sanotaan näin, että mulla, mulla se meni aika lailla silleen, että kun mä joudun aina nouseen ehkä kolmen aikaa, viiden aikaa aamujasta, niin sitten mä niin sain ikään kuin suolen tyhjennettyä aina silloin aamulla ennen kuin mä lähdin hallille. Että oli ihan mulla niitäkin hetkiä, että mä lähdin hallille ajoin 100 metriä autolla käännyin takas, kun tiesin, ettei millään pääse hallille sitä 20 minuuttia, mitä mullakin ajomatkaa on. Niin, mm. niin, niin, tota, et se oli omanlaista taiteilua, mutta mulle ne aamut ja aamuajat oli kaikista pahimpia. Sitten mä jotenkin sen päivän aina selvisin, toki silloinkin piti vessassa käydä, mutta se, että, että niinku, jo, Jotenkin se vaan sitten niinku pelitkin aina vaan sit kuitenkin, että ne pelit on, onneksi kun oli, oli ilta siinä, että että jos olisi kahdeksan aikaa aamulla pitänyt pelaa, niin ei olisi ehkä onnistunut. Okei. Okay. No kuinka paljon sä pohdit, kelle sä kerrot ja, ja, ja minkä takia sä tulit aikanaan tai to, vähän aika sitten tämän sairauden kanssa niin, niin julkisuuteen? Mm. Niin, tämä on kuitenkin aika niin kuin... henkilökohtainen ja voi meni, olla ja niin kuin... Ei paljon tiedetä tai ylipäätään puhuta ja tämmöiset mm. usein tosi arkoja asioita ja jotkut niin ymmärtävät näitä ehkä myös jotenkin noloina juttuina. Mm. No joo. ei pitäisi olla mitään noloa. Nimenomaan, mm. mutta et mikä oli se hetki sitten sulla, kun sä sitten päätit, että mm. sä halutaan antaa kasvot? Joo, no siis mulla meni alkuun meni silleen... Et mähän olin aika hiljaa siitä niin kuin joka suuntaan, että ei meidän joukkueessa kovin moni itse tiennyt. Että, et tietysti seurassa urheilujohtajalle mä, niin kuin puhuin mm. asiasta ja niin kuin, että tavallaan työnantajana pitääkin tietää tämmöiset hommat mun mielestä. Ja, ja tota, niin sitten tietysti jollekin kapteenistolle joukkueeseen näin puhuin. Mu puhuin. Ja tietysti meidän joukkueen lääkäri totta kai tiesi koko ajan tilanteesta, että hän on lopulta diagnoosi lähettikin. Mutta se, että, että tota, niin, Alkuun se oli jo silleen vaikea aihe puhua, mutta sitten jossain vaiheessa kun se helpotti, että pystyy enemmän ja enemmän ihmisille juttelemaan, ystäville ja näin, niin, niin sitten sit alkoi miettiä, että no miksei tästä voisi sitten puhua julkisestikin, koska tiesin siinä kohtaa, kun olin vähän sitten perehtynyt aiheeseen, eihän mäkään tiennyt tästä sairaudesta ennen mun diagnoosi yhtään mitään. Että niin, kun samassa tilanteessa kuin moni muukin suomalainen edelleen tällä hetkellä, että ei, ei, ei ole mitään hajua, mitä se IPD on tai mikä, mikä juttu se oikein on. Ja näin niin tota. Kyllä, mä sitä ajattelin, just, että siitä voisi olla hyötyä ihmisille siitä, että tuotaisiin näitä sairauksia esiin, koska monet, monet ikään kuin, mitä sanoisin, tavalliset ihmiset ei pääse mediassa niin kuin tuomaan asioita esiin samalla tavalla, niin silloin sitten oman, oman nimen käyttö tavallaan siinä, siinä kohtaa, niin voi tuoda sitten sitä asiaa niin kuin enemmän, enemmän esiin. Ja silloin sitä kautta myös niin ikään kuin tavalliset ihmiset pääsee myös tuomaan sitä ääntänsä, ääntänsä kuuluvia, että heijätkin huomataan, koska meitä mm -hmm. on kuitenkin. 45 000 diagnosoituu Suomessa tällä hetkellä. 45 000? Se on, niin, se on aika paljon. Että, tota, siis jos lasketaan sekä kroonitautia että kolitisuusrosaa sairastavat yhteen, yhteen niin, eli IPD-sairauksia on 45 000 Suomessa tällä hetkellä, niin se on, se on aika iso luku kuitenkin. Se on tosi iso luku. Kuinka vuosittain sairastu noin about 1000 ihmistä? Vai niin, miten se jotain on? jotain, olisiko 2000 luokkaakin Joo. jopa. sitä. Tätä luokkaa mun mielestä se suunnilleen. Eli siis iso ja vakava aihe kuitenkin, mm. mutta tuntuuko sitten edelleen, että siitä hyssytellään, vaikka niin saat antanut jo sille kasvot? Mm. Ja niin kuin ehkä pikkusen saanut tätä tautia ihmisten tietoisuuteen, niin onko tämä edelleen tabu jengille? Niin, ja meillä on itse asiassa aika monta muutakin. Tuossa tuo IPD Cycling, mitä pistettiin pystyyn, niin siinä on aika monta muutakin urheilijaa, ketä on antanut. Itse asiassa Konni Kalsson oli se ensimmäinen suomalainen urheilija, että mä annan vasta tavallaan, voisiko sanoa toinen siinä sitten, että hän oli jo, voisiko 2003 muistaakseni puhu puhui ensimmäistä kertaa omasta sairaudestaan, ja hän on leikattukin, että hänellä on avanne, avanne tällä hetkellä. Mutta, mutta niin, niin, äh, en mä tiedä, siis ehkä se on nyt, kun on sitä, me on yhdessä sitä tuotu esille, niin ehkä sitä nyt sitten vähemmän, vähemmän jengi häpeilee ja sitä uskaltaa. Ja se on ollut hienoa nähdä, että niin kuin nimenomaan niitä tavallisiakin ihmisiä ikään kuin, niin niin he ovat sitten alkaneet myös puhua enemmän asiasta, niin tota, paljon on nähnyt Facebook-postauksia, että no mi mikä siinä nyt, että minäkin voin oman tarinani niin tuoda esiin, niin se on mun mielestä ollut, niin kuin, mun mielestä ollut hienoa, että se on niin kuin tukenut vaan tätä meidän, meidän juttua. Joo. Mainitsit tuossa siitä pyöräilytallista, jonka perustit, hmm. niin mitä varten just Haluaisit kertoa tästä sairaudesta sen tallin avulla, mutta niin kuin, mitä varten just pyöräillä? No se oli se oli oikeasti, se meni vähän silleen käsikädessä, se meni vähän sattuman kautta, että, että mä olin silloin just kesällä ollut yhteydessä Veikkasen Jussiin, joka on siis, joka nyt lopetti sitten oman ammattilaisuudensa, mutta pitkään ollut suomalaisesti pyö, pyöräilyn niin kasvot Suomessa ja tota, silloin niin oli mulle itse semmoinen oma intohimo niin kuin jääkiekon ohella sitten, sitten kesäsi lähin, tai niin kuin eniten tietysti kesällä, kesällä ja tota, niin, Haluttiin niin kuin yhdessä tehdä Jussin kanssa jotain yh yhteistä niin kuin projektia projektiapyöräilyä niin parissa. Ja tuota, si siinä vaiheessa ei ollut vielä mitään tästä niin eBadesta puhetta. Ja oli vain niin ajatus, että tehdään jotain. Ja sitten se jossain vaiheessa siinä syksyn mittaan sit alettiin miettiä, että no miksei yhdistettäisi nämä molemmat asiat. Että tässä se tulisi niin kuin luonnollisen kautta. Ja, mm -hmm. ja sitten sit tavallaan niin kuin se, siitä sit se kehkeytyi ja siinä oli sit vähän sattumiakin matkassa. Niistä alettiin miettiä, no hitsi, että tässä olisi niin hyvä, että pystyy tekemään ne molemmat asiat, mitä halusi tehdä niin samassa, kanssa, nii, samassa, paketissa, niin sehän sitten toimi hyvin. Sitten. Ja mun mielestä siinä on tullut hyvä, hyvä, konsepti kyllä. No niin. Puhuttiin tuossa tuosta sun haavaisen paksusuolen tulehduksesta. Silloin kun se itse sulle diagnosoitiin tämä, niin löytyykö mitään tämmöistä vertaistukiryhmää, kenestä, keneltä sä pystyt sitten hakemaan henkilökohtaista apua, kuka kuitenkin ymmärtää tästä, koska tämä on niin vähästi puhuttu tauti, niin oli varmaan alkuun vähän vaikea löytääkin tukea. Joo, oli vaikeaa oikeastaan osittain. Sen takia me pistettiin tuo IPD-cycling pystyyn. Et oli just ajatuksena se, että et ihmiset, varsinkin niinku tietysti urheilijat meidän tapauksessa, niin löytäisi heti sitten jonkun kontaktipinnan, koska mä en tiennyt oikeastaan ketään, kellä on tämä sairaus silloin alkuun. Ja, mm. ja sitten niinku tavallaan just se, että hei, et pistetään pistetä ryhmä pystyyn, niin sitten on heti, että jos joku B-junnu ikäinen sairastaa, hu, niinku, saa diagnoosin huomenna, niin silloin heti, että hei vitsi, tuollahan on monta kuin mm -hmm. ketkä on puhunut tästä aiheesta ja näin, niin silloin heti joku semmoinen, että, että ei mun elämä välttämättä ohi olekaan tässä kohtaa, niin tavallaan saa semmoisen kontaktipinnan siinä, että sehän olikin se meidän, meidän ajatus siinä, minkä takia me tämä pistettiin pystyyn. Mutta tota, mut sitten tietysti se, mitä tulee tuohon oma, omaan niin vertaistukeen, niin sitä mä nyt on saanut aika paljon sitten tietysti näiltä urheilijoilta, jotka on meidän toimintaan tullut mukaan, mutta sitten myös tuolta Facebookin maailmasta, kun somen maailma on nykyään tuommoinen, että mm -hmm. sieltä kaikkea löytyy. <laughs> niin, niin tota Anna Hakala, joka oli mun kanssa Ylen inhimillisessä tekijässä tuossa viime syksynä vieraana, niin, niin tota Anna on pistänyt, pistänyt jo, tota niin ennen, ennen kuin meikäläinen on tätä IPD-cyclingiä pistänyt pystyyn, niin on pistänyt oman vertaistukiryhmän tonne Facebookiin, missä on tällä hetkellä jo yli 1600 jäsentä. Niin Okei, okay, siellä, niin siellä on tosi, tosi kovia keskusteluja ja niin se on, ihan, se, on ollut kyllä hyvä, hyvä väylä, mistä on itse löytänyt paljon tietoa ja päässyt niin kuin, juttelemaan ihmisten kanssa ihan niin kuin laidasta laitaa. Niin, se on kyllä ollut kiva, kiva kanava siinä myös. No, puhuttiin tuossa aikaisemmin just, että terveelliset normielämäntavat auttaa tähän, mutta onko niin kuin jotain ihan lääkkeitä vai onko ne pelkästään ne elämäntavat, mitkä auttaa sitten jaksamaan? No siis lää, on niin yleisesti näissä sairauksissa se, mikä, mikä tällä hetkellä ihmisellä auttaa, että kun ei oikein tiedetä, tiedetä, noista muista jutuista niin tarkasti, että joku nyt on voinut jostain muu, muualta löytää jotain apua, mutta, mutta itse en ole silleen lähtenyt myös kauheasti, kauheasti, kokeilemaan mitään vaihtoehtohoitoja. Että, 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 on mennyt sillä peruslääkityksellä, mulla on ollut päivittäin napit käytössä, niin kuin jo sieltä diagnoosista alkaa, että kaksi vuotta vedetty sitä lääkitystä koko ajan, ja sitten kortisoni on ollut käytössä akuuttien vaiheiden, vaiheiden, yhteydessä siihen päälle sitten vielä, että, että lääkitys on se, mikä on mulle mulla on onneksi tehonnut kohtuu hyvin. Onko se koskaan pohtinut sitä, että, mit tai niin kuin, että, mitä varten just sinä sairastuit? Että onko se niin herättänyt mitään katkeruutta? No ei se nyt oikeastaan ei ole, että, että, ainoa tietysti, mitä tuossa aikaisemminkin sanoin, että epäilen vahvasti niitä antibiootteja. Siinä tietysti on vielä silleen vähän hauska tai hassukin <coughs> sattuma tavalla, että, että se, miksi mä söin antibiootteja silloin, niin oli, oli ihan semmoisen takia, että mulla oli kynsi tulehtunut. Ja se, se kynsi haittasi silleen, että se, se, oli vähän kävelessä niin kuin tosi kipeä silloin. Ja, ja sitten mä sain luistimeen se kyllä jotenkin aina mahdotettu ja pystyin pelaamaan ja pelasin vielä hyvän kauden silloin. Ja se sitten kynsi. Kynsi oli niin kuin idea, että se leikataan kesken ka kauden sitten niinku mutta sitten mä satuin just olemaan maajoukkuessa aina mukana sillä, sillä kaudella ja sitä ei voinut sitten leikata ja sitten lopulta se leikattiin vasta kauden jälkeen. Niin sitten on miettinyt joskus jälkikäteen sitä, että kävikö mulla niin, että sen yhden kynnen takia sitten tuli suolistosairaus. Mutta, <coughs> mutta niin, että ei mä sitä silleen, niin kuin, silleen miettinyt, että sen enempää, että lähinnä toi just juttu, että onko se sitten ollut se se syy, niin siitä on tullut vähän mietittyä, mutta toisaalta se nyt on ihan turhaa enää tässä vaiheessa. Että. Sanoit, että portti on niin akuuttivaiheeseen, niin tunnistatko sitten ne oireet jo? sinne sitä akuuttivaiheesta, että nyt semmoinen on tulossa? Joo, se tulee vähän sitä hiipiä, Et kyllä siinä huomaa, että on pikkasen huonompaa jaksoa nyt menossa, että vähän vatsa on kipeä ja vähän, vähän joutuu useammin käymään vessassa ja sitten se, sit se niin sen tiedostaa, että vitsi, nyt se on menossa niin kuin siihen suuntaan ja <coughs> sitten lopulta sit tietysti siinä vaiheessa, kun vessan pönttö on punainen, niin sen siinä vaiheessa huomaa, sit, että no nyt, nyt kannattaa ottaa kortisoni sitten avuksi. Että että siinä vaiheessa, kun verta tosiaan tulee, niin sen, sitten tietää lopullisesti, nyt on niin kuin ikään kuin se akuutti sit menossa. Ja aika, se on aika tyypillistä tuossa sairaudessa aika monella, että näin se menee. Miten diagnoosi saa jälkeen, niin miten elämä jatkuu? Vaikuttiko uraa? Niin tuliko siinä vaiheessa sellainen tunne, että, tai semmoinen, huomasiko se sen, että väsyy jotenkin nopeammin kuin ennen? Tai että No ei, ei, oikeastaan, että, että, päin, oikeastaan päinvastoin siis siinä mielessä, että se, siinä, siinä vaiheessa kun oli se kolme viikkoa, niin oli aika, aika väsynyt, kun ei ollut yhtään yötä oikeastaan nukkunut kunnolla. Että sen jälkeen, kun sai sen lääkityksen, niin sitten niin oireet alkoi helpottaa pikkuhiljaa, niin sitten pystyi alkaa nukkumaan. Että, että siinä mielessä tavallaan, jos ajattelee ihan sitä hetkeä silloin, niin silloinhan se toisaalta vaan niin helpotti sen diagnoosin, jälkeen. Mutta, mutta ei, ei mä voi sanoa, että että mulla nyt olisi semmoista yleistä väsymystä tai muuta, muuta vastaavaa niin kuin ollut tässä kahden vuoden aikana sen jälkeen. Että lähinnä se on just toi sitten, kun ne akuutit vaiheet, niin ne on, sit niin kuin, ne on pahoja jaksoja, mutta ne on sit, nekin on saanut, saatu pidettyä just aika lyhyinä, että ei, puhutaan ihan niin kuin muutamista päivistä tai viikoista. Niin, niin siinä mielessä ei, niin ei voi sanoa, että se olisi ihan niin kuin ympärivuotista. Se niin kuin, mm. Että on ollut ihan pitkiäkin jaksoja, että ei oikeastaan niin kuin, voi sanoa, että ei ole mitään oireita. Että, että siinä mielessä tämä on tyypillistä tällä sairaalle, että tämä aaltoilee aika paljon. Mutta siis tarkka siinä siinä, että niinku fanit voi huomata sun pelissä sillä että nyt on akuutti menossa, että vähän ehkä nopeammin mennään penkille takaisin. Ei, väitän kyllä, että ei kukaan pysty huomaamaan sitä. Sen, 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 <laughs> sen pystyn kyllä huomaamaan. <laughs> <Okay. laughs> itse googlailin just tästä sairaudesta ja paljon tuli niinku nettikeskustelua, missä jenki väästetään ihan pissakakka huumoriksi. Hmm. Niin onko tämä sitten niinku kuitenkin itselle oletko niinku siinä vaiheessa, että sä pystyt nauraamaan jo niinku tälle, että jos tulee jotain hauskoja tilanteita, tai jaatteko niitä siellä Facebook-ryhmässä? Joo, siis no siellä jaetaan tosi paljon. Siis onko jengi ihan avoimesti siellä? No kyllä, kyllä, aika paljon avoimesti olla. että kyllä kyl, niin huumori on se, mikä mä väitän, että 90 niin käyttää kyllä sitä niin kuin tämän, tämän sairauden niinku parissa tavalla. että kyllä me, Kyllä niin kuin, varsinkin tosi ipd cyclingissä, niin meidän tyypit, ketä siinä on mukana, niin kyllä me kaikki niin tosi paljon huumorilla lähestytään tätä hommaa. Ja kyllä mä niinku, se on mun mielestä se on ainakin se, millä mä niinku jaksan niin kuin itse, no eteenpäin. Joo. Et en mä niinku jaksa lähteä synkistelemään. mun mielestä se on vaan ihan, ihan hauskaa, että siitä pystyy myös heittämään läppää, koska siihen kuuluu kaikki, kaikki nämä vessajutut ja nämä. Niin, niin, kyllähän se vähän niinku pistää ihmisiä aina hymyillyttämään tuommoiset no läpät. Joo. Niin se on mun mielestä se kuuluu siihen. Mä ainakin tykkään, mutta kyllä mä sen toki ymmärrän, että jos on semmoisia käisiitä mikä siitä sitten niinku sille, mm. sillä tavalla syty, niin sitten on, se, se, on heidän tapansa ja kunnioitetaan sitä. Että, mutta tota, me, me, on kyllä monet tota, niin, tykätty kyllä. Ja henkilökohtaisesti olet kokenut, että huumori on auttanut sinua? Kyllä, niin, nimenomaan, että henkilökohtaisesti voi sanoa, että mua se on, mua se on auttanut pitämään tavallaan niinku ajatukset kasassa ja pitää niin fiiliksen yllä silloinkin, kun menee huonosti, niin voi sitten, voi sitten aina nauriskella asialla. Millä tämä on vaikuttanut omaa itsetuntoa ja identiteettiin, onko se vahvistanut? No voi se jollain tavalla jopa ehkä ollut, että se on vähän vahvistanutkin. Tota, kyllä mä nyt koen, että mulla on aina hyvä itsetunto ollut ja tässä ammatissa niin kun julkista ammattia tehdään ja tota, ollaan koko ajan niin kuin ja näin, niin tota, kyllä siinä pitää, pitää, se itsetunto ollakin aika kova, että pystyy, pystyy tuolla tasolla pelaamaan se, sen täytyykin olla kunnossa, mutta ehkä, ehkä tämä on vähän vahvistanut, vahvistanut ja sitten tuonut vähän uusia juttuja elämään ja uusia ihmisiä paljon. Niin on asia niin kuin aina, niin kuin, ei tämä nyt pelkästään negatiivinen asia ole, onhan tässä paljon positiivista. Niin kuin varmaan vähän melkein kaikissa asioissa on se positiivinenkin puoli. Tämä niin mä ainakin haluan ajatella. <coughs> onko sulla vielä että tässä, meillä alkaa pikkuhiljaa haastattelu aika lopussa, mutta onko sulla jotain, että jos joku nuori tai kuka tahansa saa tähän diagnoosin, niin onko sulla jotain vinkkejä antaa, että ketä lähestyä tai kelle soittaa tai mihin ottaa yhteyttä tai ylipäätään, että mitä tehdä, ettei jää yksin? No, saa ottaa vaikka muuhunkin yhteyttä. <hah> että moni on ottanut Facebookin kautta muuhunkin, laittanut viestejä ja tota, on parhaani mukaan kaikille vastata. Ja, ja tota, niin, Kyllä mä koitan aina kaikkia tsempata, tsempata siihen avoimuuteen, että, että puhuis asioista niinku läheisten kanssa. Ja, ja sitten myös, jos nyt otetaan, otetaan vaikka esimerkkinä, näitä, että joku nuori jääkiekkoilija, vaikka just se B-junnu ikäinen sitten sairastuisi, sitten, niin kyllä mä niinku kannatan sitä, että puhuu myös joukkueen sisällä siitä asiasta ja puhuu valmennukselle ja näin. Että kaikki tietää, mikä homma on nimi, koska sitten jos tulee se äkkinäinen tilanne, että hei vitsi, ton pitääkin juosta vessaa kesken mm. pelin tai mitä, mitä tahansa, niin sitten se ei tule sit siinä kohtaa esille, että hei vitsi, tuolla on tuommoinen, vaan nimenomaan, että se etukäteen kertoo, että hei, tässä on potentiaalinen mahdollisuus, että voi tulla mm. hankalia tilanteita elämässä mm. eteen. Että, että, kun mä täällä teidän joukkueen kanssa kuitenkin joka päivä olen, niin, kyllä Nii. olisi ihan niin kuin, se on niin suotavaa mun mielestä niin niillekin, että kerrotaan siitä, koska silloin ne pystyy ymmärtämään ne toisetkin ihmiset sitä, koska sitten taas se, että lähtee huhut liikkeelle joka suuntaan, että mikä se tollakin nyt on, kun se taas tuolla vessassa käy ja tällainen niin mun mielestä se on, vaan niinku, se on huono juttu, jos se menee silleen, että, että kyllä se avoimuus on mun mielestä siinä, siinäkin asiassa niin hyvä. Yes. Mikä on toi vielä yksi kysymys? Mikä on sun motto tälle elämälle? No, en mä tiedä, se voisi olla vaikka vaikka tämä, mikä tässä paidassa <laughs> lukee. We don't know how strong we are until being strong is the only choice we have. No nyt toi mm. on kova. Hei, Teemu Ramstedt, kiitos meidän haastattelusta, kiitos meidän valistamisesta ja onnea vielä pleijareihin sitten. Kiitoksia. Kitti.